yeah, yeah, yeah. Ilta pimenee, verot kiinni laitaan. Sano frendeille mä treenaan vähän. Ei tarvi seuraa, ei tarvi yleisö. Tää on yksityiskeikka, ei pääsy lippujonoon. Käsi nousee, tunnelma tiivistyy. Rytmi löytyy, hiki vähän kiiltää tyyliin. Naapuri luulee, etten punnerruksia, mut tää on enemmän sisäisiä harjoituksia. Ei tää on mikä joukkueurheilu. Tää on soloprojekti ilman tuomareita. Vähän niinku karaoke ilman mikkiä. Tai no, sanotaan vaikka nyrkkikylkiä. Nyrkkikyllikki, yksityisnäytös, valot pois. Mut fiilis on täys. Ei tarvii aplodeja, ei fani joukkoa. Tää on oma show, eikä maksa euro. Nyrkkikyllikki, sooloilta aamun asti tai ainakin puoli tuntia. Nyrkkikyllikki, sooloilta aamun asti tai ainakin puoli tuntia. Joskus kiire, joskus rauhallinen tahti. Välin nopeampi, välin meditatiivinen vahti. Tää on taidetta, rytmiä ja flowta. Ei tarvi muja eikä showta. Yks kysyy, mitä sä oikein puuhaat? Vastaaten käsitöitä, älä suotta.